Haloo. Moi. Onko sä Arska Testo? Et taida tietää, että sun yhteystiedot oli netissä. No, se ei kyllä ole varmaan mikä ihme, kun me löytää googlettamalla. Niin, tosin se lanka poistui, mutta mä kyllä voin tehdä uuden tarvittaessa. No, tee vain saa. Ei se mua haittaa. Ei vissiin. Ei vissiin haittaa siinä vaiheessakaan, kun sun ovella on Jehova tai mormonit tai jotain. Pitsaa. Sä tulee ovelle, mutta ei se kyllä muakaan haittaa. Ootko kova äijä? No on mä aika kova. Ai oot. Häh? Ai oot. Joo. Mistä niin päättelit? Häh? Mistä niin päättelit? No en mä tiedä. Miks mä en ois? No joo. Et tajat tietää kuka mä oon. En eikä kyllä oikeastaan kiinnostakaan. Ai jaa. No, mut terveisiä kuitenkin eponyymiltä. Mhm. Ebin servattu. Okei. Okei, heippa. Ottaa.